Linnut laulaa ja aurinko paistaa. Ja mansut mansuilee. Siellä olisi kirpeää mansikan makuista ediä. Joo, ja ihan sokerilla makeutettua. Joo. 10 grammaa näytti olevan sokeria per desi, et ihan normi. Tyypillinen. Settiä. Musta pullo, jossa on tommonen punaisen pinkki painatus. Joo. Katsotaan siinä, aukostaanko tää? Joo, avataan vaan. Jos mä pidän, niin saako se käännettyä korkeammalle? Mä saan. Meillä on tuo kertisgrilli tulossa tuota kyytakustalla. Noin. Sä pissi. Tulipa voimakas semmonen, miten mä sanon, se karamellimäinen. Joo, semmonen mansikkaremmin haju. Kyllä. Joo, kun tiedätte niitä kirpeitä semmosia tremeleitä, mitä syödään, mikä ne on. Miksi sitä sanotaan? No. Mansikkan tremmi vissiin. Maistuu aika lailla siltä. Joo, ja tää tuoksuu kyllä siltä. Mm. Joo, ihan on just se sama maku. Ei ihan niin kirpeä, mutta melkein. Kyllä, jos tykkäät syödä niin tremmejä, niin tämähän on ihan just se. Joo. Mä tykkään niistä kyllä. Eli mulle tää voisi olla 4,5/5. No mun mielestä tää oli ihan hyvä, mutta sitten vähän oli mun maku semmoista, kun siinä on sitä kunnon sokeri, niin siitä tulee vähän semmoinen äitelämakeus. Joo. Että 3,5/4/5 mä vähän rokotan siitä, puolikkaan siitä. No, sokerista. Itse asiassa nyt mä puolitan vielä vähän, otan pisteitä pois 4/5, koska nyt kun tätä juo useamman kulauksen, niin oi se on vähän huuli vuotaa. Onnea sille, joka juo tämän koko pullon hölkynkölkyn. Tämä on aika äitelää ja kirpeätä. Että tosiaan tuntuu kyllä suussa sitten, jos tämän alkaa mennä silleen niin kuin suu menee semmoiseksi, tiedätte, kun kirpeitä namuja syö, niin, niin semmoiseksi ihmeellisen sameaksi toi suu, että jos tämän pullollisen vetää tästä, niin... Ja sinähän vedät, kun se on karasukkeriversio. Mä joudun tämän juomaan. Eikä luultavasti toimisi paremmin pienissä tölkissä. Kyllä, joo, ihan semmoinen pieni sippaus, tämmöinen 1,5 litran pullo on ehkä tälle maulle vähän liikaa. Joo, mutta siis ihan jees, jos tykkäät punaisista mansikkaremmeistä, niistä kirpeistä, niin anti mennä. Tää on ihan sulle. Aletaan pistää lihoja tonne grilliin kohta. Jees. Grillataan jäällä täällä näin. Jees. Okei. Mutta tämmösiä tunnelmia täältä tähän. Moi moi. Moi moi.